päin käännettä, mut hirveesti kannata siltä ottaa apuja. Mitä Blackrockista? Blackrock on jees. Ainakin se ensimmäinen viikko oli jees. Siitä on kaikki kuulen naksuteltu jo. Ne oli aika helppoja ne challengetkin siinä. Hyviä kortteja. Quick draw, quick, tai quick shotti on ihan helvetin hyvä Hunterille kuin Hunterille. Joo, mä tiedän, ei mulla ole tarkoitus, ei ollut tarkoitus kuolla, kato jatkuvasti, niin tarvinnut tehdä näitä perus hissikikkoja. Hui, hame nousee. Jaa sitä gang-appi rokuja vaan. Se on mun mielestä vähän vitun hidas milli. Tai vitun hidas, mutta vitun rasittaa milli rokuja. Hehe. Niin, se on millirokue. Ainakin se, mitä mä nyt oon nähnyt siitä, niin käyttää niitä Gold Light Oracleja ja Gang Upia siihen, että antaa vastustajalle koko ajan kortteja. Se on millaamista. Ja sit kai just sen takia rokuella, että sä voit käyttää preppejä sun muita siihen. Tai sä voit palauttaa Shadow Stepata sen murlokin takas sun käteen. Jos tuolla oli kerta bossi, niin menen tänne. Menen hengaa näitten Mushroom Peopleitten kanssa. Mushroom People. Vois laittaa Soadia soimaan sen kunniaksi. Varsinkin kun Netherrealmikin käyttää System of Downia tossa Mortal Kombat X:n release trailerissa. Tiesittekö sitä? Jos ette tiedä, niin tiedätte. System of Downin Chop Suey on Metal Gear, ei Metal Gear, kun Mortal Kombat X:n trailerissa. Ahas. Ai. Pro tip, se sattuu, jos toi ampuu kaikki kolme sua läheltäisyydeltä naamaa. Pro tip numero 2. Älä tee niin. Tässähän kerkis pelata Hearthstoneinkin varmaan joku ranked matchin kohta näissä latausajoissa, mitä tulee, kun mä kuolen koko aika. Huh. Tervetuloa takaisin, Mika ei saa pelata Bloodbornea striimin pariin. Kai mun pitää ruveta nollaamaan tätäkin hissiä sitten. Meinaa osua, saatana. No, päästään aina kiltisti kävelemään tässä jonossa annetaan käärmemiehen kanssa perässä, kun mä en jaksa tapella sen kanssa reilusti.
reilusti tappeleminen on loosereille ja paladineille. Ja mä en oo kumpikaan. En oo looseri enkä paladini. Snake man, it's me again. Would you like to hear about the baby Jesus? Joo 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 joo, lopeta. Unapää. Joo, mennään taas hengaa vittu Mushroom Peoplein kanssa. Sakaan tässä pestyy sitä verta pois, että se päältä pyörii tarpeeksi kauan aikaa vedessä. Tuskin. Olisi aika siistiä, jos vois. The high best shit. Mikä on muuten harvinaisen tyy rahasta asettavasti laittanut noin vitu summonerit tai noin taikurit tuohon. Ähähä. Se vei ne mun soulut. What the fuck? Joku tulee neroilleen striimiin. Tuu tänne, sanoo. Mä en tiedä, mitä rumaa sanaa se on käyttänyt, kun toi PSN sensuroi sen suoraan. Varmaan jotain erittäin, erittäin hienosti artikuloitua. Kansainvälisesti. Fuck you, buddy. Tässäkö tää ennen mukaan oli? Mä oon aika pettynyt tähän Mushroom People-seikkailuun täällä. Ei vittu, Toadin sukulaiset on, tai Toadin serkut on käynyt vähän nussima smurfeja ilmeisesti, ne on saanut jotain smurfia STD:tä sieltä, kaikki on tommosia sinisiä. Eikä on sieltä ollut mitään smurfiseikka tai Mushroom People -seikkailusta tuli paljon lyhyempi kuin mitä mä olin kuvitellut. Näyttää lapselle noita kuvia ja sanoo, että käyttäkää kondomia. Hello. Aina tuntuu yhtä pahalta tehdä tuo sama homma.
Lisää boss. No. The stone went up in the ass of bossu. Ah! Haja! Bossu nimeltä Timo. Tästä lähtien tuo bossu on sit nimetty Timoks, muistakaa se. Possuinen Timo. Ylös? Vai alas? Meen ylös. Jos tää on tosi pitkä matka, niin mä menen takas alas. No, tää ei vaikuta yhtään suspisiokselta. Tietysti. Todellakin. Tämä koko striimin tarkoitus oli vaan kiistata sikoja. Clockwise metamorphosis. Aina kun mä kuulen metamorphosis, mulle tulee mieleen vaan Castlevania Symphony of the Night. Käyttää Dark Metamorphosis. Yksi hyvä syy, minkä takia mä halusin mukaan mennä ton. Niin olisi vissiin vähän tarkoituskin. Se ei vissiin oikeesti lue mitään, vaan se on vaan jotain hebreä. Jep. Mä oon hukassa, mä oon täysin kartalla. Aina kartalla. Tiedä sen enempää tehoks toi tuli siihen yhtään sen enempää, mutta... Näillä mennään. Näin. Thank you.
näin. Wow. Nyt se teki jotain tyhmää. Joo, sillä kasvoi lonkeroita naamasta. Tuli siinä kaikki lonkerot naamasta. Tuli, voi vittu. Ai. Mä veikkaan, että molotovit ei hirveästi vaikuta näihin kavereihin. Antakaa mun hiilaa. Taas kyllä helppo, jos näitä olisi vaan niinku... Oho! Mikä vittu se oli? Nähäs. Ai. No joo. Oletan, että mun kannattaisi ehkä keskittyä enemmän noihin tulispämmääjiin sillä aikaa, kun ne on vielä tässä lonkerottumassa versiossa. Ainakin kuulostaa vähän loogisemmalta, ehkä. Tosiaan, eka yritys. Breathing intensifies. No. Kyllä näyttänyt poisonia käyttämään ollenkaan ne kaverit, että... Mä voisin koittaa parantaa jotain elemental defensea kamoilla seuraavaa kertaa varten. Ajaa, can I... 60. Kaikki tosi huonoja. Se on mukaan paras hattu. Näyttää se olevansa. Vittu mikä Fashion Souls. Tää olla kato tarpeeksi tehoa.
tehoa, enemmän höyryä. More fun. More fun for the whole family. Voinko mä skipata täältä tuo? Mä voisin hypätä tosta. Ei voi. Ei voi, joudutaan viettää bileitä. No. Kyllä mä ainakin väittäisin, että on terveellisempaa kuin normitupakointi, mutta... Enpä se tiedä. En oo mikään tohtori. Siis on mä nyt ollut kohti 160 päivää polttamatta normaali tupakoita, että ihan pelkästään tätä... Tai tätä sähkörökiä yleensäkin. Tää on nyt vaan se viimeisin versio, mikä mulla nyt on. Timo! Timo, old buddy, old pal! Aha. Timo! Niin, mutta kun mulle mä en käytä enää nikotiinia enää ollenkaan. Olen täysin nikotiiniton. Ai. Timo! Kuitenkin tykkäät. Varmaan mitä sen kuikimpää weaponia on. Jos se Ludwigia käyttää ihan siinä perusmuodossa, niin siinä tapauksessa kyllä, mutta... Kuka sitä nyt siinä muodossa käyttää? Ei kukaan. Kerkeen lyödä kerran tota. Aha! Tää tuli vähän pidemmälle kuin mitä mä kuvittelin. Siihen sitä bolttia. Kyllä sitä vielä odotellaan. Mä oon jaksanut tonne lähteä vielä silloin tällöin sateeseen heittelemään. Nyt sä tuli pelattua
tota heitetty Fribaa niin maan vitusti viime vuonna, että nyt voi odottaa ihan suosiolla parempia kelejä ja mennä sitten heittelyä. Aurinko paistaa, ottaa vähän kaljaa mukaan kuulee ja sen jälkeen lähtee kiertelemaan taas. Koskaan tää Ludwig hyvä sit siihen. No. Motherfucker. Mä en tiedä, mikä takia mä tappelen tokas, kun mä voin ohittaa sen kokonaan. Mä olisin voinut vaan juosta sen ohi ihan kylmästi. Too, buddy. Timoa varten pitää ottaa kyllä vanha työkalu. Timo! Aha. No. Timo! Timo, no! Hei. Timo ei saanut analiprolapsia käyntiin kyllä ollenkaan. Ehkä me voidaan nyt kuitenkin paikata tilanne vielä toisella Timolla. Kakkos Timo. Mikä feels? Jee. Yeah. Ei se. No niin. Tulihan se sieltä. Voi että Ludwig. Tässä laittais vähän bolt paperia tuohon. Olisiko se ihan mahota? Mä en edelleenkään käynyt kertaakaan Santahan minus fribaamassa. Monta kertaa ollut tarkoitus, mutta mä oon aina jäänyt porukasta pois silloin. No ei se kyllä hirveä sitten sekään. Kiva blokki, kun jäät siihen. Lopeta! Sanoin lopeta! Ainakin yksi munapää down. Aha. Väistin suoraan siihen. Eli älä dodgee eteenpäin, pro tip. Aha. Bomba kompottaa mua. Vittu.
ihan laasti hukkaan toi Bolt Pepper kynttä. Wow. Kerta vielä. Kohta on loppuun, kun saatana blogvia olitkin. Ei kyllä hirveen hyvä suoritus ollut tääkään. Toi on kyllä vittumaista. Säälittävä esitys. Epp. Ei se niin helppo ottaa kaksi meleä jätkääkään kyllä. Soul Cleaverin vai Ludwigin toista muotoa. Se on kyllä totta. Unohtaa nyt tän koko ampumisen olemassaolon, kun mä oon keskittynyt vaan koittelee dodgeilee oikein se aika. Teemo. Kyllä varmaan pitänyt jatkuvasti parryttää. Ei tullut vaan yhtään mieleen. Mä oon niin vitut keskittynyt vaan kato siihen. Mä väistelen noita. Unohdin sen parruimisen ihan kokonaan. Teemo!
Jaha, niin joo. Vissiin se parruiminen ihan kannattaa joo. Ei vaan vittu oikeesti, ei oikeesti tullu, niinku mä unohdin oikeesti koko parruimisen. Ihan totaalisesti. Keskityin vaan niin vitusti tohon väistelemiseen, että... Niin, mut se on se huono puoli. Sit jos parryy. Sillä aikaa ne voi ampua sen saatana tulitornaano siihen niin heti kun sun iframit loppuu, niin... Mika, learn to play. Learn to play, Mika. Learn to play. Hirveä Facebookin paukkunen koko aika. Korpi pitää tappaa joka kerta ihan vaan just cause. La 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 la. Kerta vielä kielu päälle vaan tänne sanoa. Jos joku kysyy, että onko se joka kerta pakko fihtata Timoa, vastaus on kyllä. Joka kerta on pakko fihtata Timoa. Fihtaaminen on jees. Sori Timo, käyttäydyt huonosti siitä hyvästä. Sitten oli pakko lopettaa. Ne mun Blood Echot on. Ei, kyllä ne molemmat on Timoja. Muuten vanha viidako sananlasku ei pidä paikkaansa. Kyllähän on ihan perusversio jo. En ruvennu ostelemaan mitään Nightmare Editioneita tai Collector's Faggotryä.
niin. Sitten koko pakka hajosi heti, kun käärmeet tuli talo. Käärme tuli taloon. Jatko-osa tohtori tuli taloon. Se on se. Vittu, mun silmä rupes vuotaa yhtäkkiä ihan täysin vettä. Jakos mennyt jotain paskaa silmään. Ilmeisesti joo. Vuotaa ihan täysin, ei vittu. Oikee silmä vuotaa. Kyyneleet valuu. Noniin. Perse. Lyö. Sekin kuoli. Mitä vittua? Miten tää on reilu? Tosissas. Tuli väärä. Tää näin. Silmä. Vuotaa. Kyyneleitä. Se on sille vähän helpompi heti, kun joku ihmiset muistutti mulle, että ai niin, niitä voi parryitä. Mä en oikeesti se pari ensimmäistä kertaa, mä olin unohtanut vitun parryymisen ihan kokonaan. Tuo vitun tota metässä ei tullut hirveästi parryttyä ketään. Ja mä onnistun unohtaa sen kokonaan. Fuck me right. Pam. Aika vähän loppupeleissä saanut aikaa, melkein 3 tunnissa, niin kuin, että aika hyvin se mettä tuli mun mielestä pyörittyy kyllä läpi. Ja varmaan
pari paikkaa jäi tsekkaamatta, mutta näin mä pelaan Bloodbornea. Hitaasti ja varmasti. Kinda sorta finish on the stream. Everyone is obviously welcome, but it's probably just gonna be me talking in Finnish, so you're probably not going to like it. You're welcome to listen to my rally English all you want. Races for... Anteeksi, mitä? Sure, why not? En mä nyt välttämättä tarvii. Mä voisin kyllä laittaa ton stamina shitin tohon. Tota mä en tarvii myöskään nyt todennäköisesti. Varmaan tuon HP-takin haluaisi sanoa, kuitenkin ihan siis 5%:kin on kuitenkin jonkun verran jo. Olisi melkein 40 healttia. Onko se KKK-hattu jossain siellä missä mä en käynyt niinku siellä ennen sitä Possulandiaa, tai mikä me tituleerattiin Possulandiaksi sinne oikealle alas. Mä veikkaan, että se on siellä, koska se on mun käsityksen mukaan ainoa, missä mä en käynyt siellä Forbidden Woodsissa. Tää on näitä urpolle pala kiskalle asentoi. Missä se hattu on? Onko se siellä, missä mä kuvittelin, tai se, mikä mä just selitin, että mikä mä missasin ihan tarkoituksella, mä en mennyt sinne. The one with the thing in the place. Niin. Mistähän vitus sinnekin nyt sit hyppääs? Welcome. What is... Very well. Mistähän sinne hyppääs? Joo, samaan settiin. Farewell, good hunt. Taas kun mä mietin nyt, missä se hattu oli verrattuna siihen, missä me pyörittiin siellä. Mä tiedän suunnilleen missä on, mutta ei mulla kyllä tähätään tuu mieleen, mistä mä hyppäisin sinne alas. No niin, kai voisin mennä käyttää näitä loadeja. Vähän paranilla muitakin aseita. For lulis. Onks
se niinku about ainoa, mikä mä missasin siellä Forbidden Woodsissa. En mä siellä, niin en mä siellä karva, niin totta, karvamörkö on edelleenkin siellä ylhäällä. That's true. See you later. Toi ainakin on tarpeeksi hyvä yritys suomen kieltä, mutta ei se välttämättä osunut ihan kohilleen. Yläkerrassa taas hirveä popitus päällä. Ette kuule sitä, mutta sieltä kuuluu semmoinen teknotransidanse passa koko ajan. Kyllä, korpi pitää tappaa joka kerta. Nyt mä en kuole. Kuolen kuitenkin. Tän kerran. Jos mä skipata tuohon, kun mä jupetän tää toi. Mä kyllä tapan tänkin kaveri. Kyllä kuuluu kuulokkeidenkin läpi. Resonoi aina katto ja seinät, kun ne popittelee tuo. Mitä, en mä mitään musiikkia ikinä kuule, mutta mä kuulen kyllä sen jumputuksen, kun se tulee sieltä. Näin. Jos mä oon ihan oikein laskenut sen softcapin siihen co-oppiin, Sepun pitää vetää, tai Sepun pitää nostaa itsensä 36 levelille, niin sitten me pystytään co-oppaamaan, jos me pysytään saman levelillä jatkuvasti. Tai jos mä pysyn koko ajan tällä levelillä. Se on 10% plus 10. Oho! Sehän veti aika se, tos kannattaa siirrottaa saman tien toi lukitus pyöri. Hello from Finland. Liikanta käyttää lukitus tossa. Mä veikkaan, että pyöriminen voisi vähän helpottaa.
En mä tiedä, mutta kun mä löin sitä. Varmaan mokasin jotain. Ehkä mokasin, ehkä en. Who the fuck knows? Nyt sen on vaan kuoltava, kun se rupee hyppinnenillä. Kummutus päällä silloin, kun mä tulin tonne noin, niin sit mä vaan heti ensimmäistä vihollisen näköistä kaveria menin vaan lyömään takaraivoa. Se jostain pyöks käydä lopettaa sen. Regroup. Kai mä cheesata sen vaan täällä ihan täysin. Mä en näköjään se hakkaa muuta seinän läpi. Ei pidä aina heti lyödä, kato, tää tutkii vähän tilannetta. Joo, voin cheesata sen periaatteessa tälleen enää, jos mä haluan. Aika sniikki jätkä menee ton nurkan taakse ja koittaa lyödä sieltä. Miksi tapella reilusti, kun mä voin tapella tälleen epäreilusti? No joo. Ai niin äsken. Mikä vitun Adam Jensen sä luulet olevas nyt? Metaa Deus Ex Human Revolution. Aha, se oli vähän huono ajatus. Muistakaa se, seurata kanssa Twitchissä sitä nelinpelin kanavaa. Koska heti kun me saadaan se hoidettua, niin mä tuun striimaamaan sillä. Enkä tällä kanavalla todennäköisesti.
Aha, yli. Fuck the system. Cheese for the win. Ei oo kyllä mikään maailman paras fiilis ehkä tosta. Pidän ihan täysin legittinä cheesiä. Jos se on mahdollista, niin se on hyvin usein Souls-peleissä tarkoitettu siihen. Pitäisikö mun nyt oikeesti lähtee vittu hakee jotain helvetin KKK-hattua, missä mä en tiedä, mistä puhutaan. Todellakin. Eikö se olisi hyvä kampanjaslogani? Tässä mä hakisin Mika eduskuntaan 2016. Niin. Miksi tapella reilusti, kun voi tapella tälle epäreilusti? Sitä voisikin käyttää helposti kampanjaslogani. Kyllä mä sit kuitenkin katon jossain vaiheessa tuun tappamaan tonkin silleen reilusti sitten, kun pelannut Bloodborneen pari kertaa ja tekee mieli fiilistellä. Kyllä se sitten varmaan tulee tapeltua sekin reilusti. Tai sitten tällä kertaa seuraava kerralla mä en mene lyömään sitä heti takaraivoa, kun mä tuun sinne samaan mestaan. Ehkä tämäkin tarina voi päättyä eri tavalla. Nyt kävi näin. Oma vika, kun rupes hyppiä silmillä. Siis sen jälkeen, kun mä löin sitä takaraivoa, mut... Mikäs selvetti se oli? Beastrune. Samaa settiä boostaa tuota transformationia. Joo, mut se on kato 2016 sitten. Ei kun... Nyt siis... 2000, milloin nyt ikinä onkaan. Seuraavan kerran sitten. Joku voisi laittaa ton quotein Twitteriin. Ja mä voin sit retweetata sitä. Mun kampanjan sloganin. @taktiikka. Please do it. Joo, kyllä mä väittäisin, mä muistaakseni lyönyt sitä kuin kerran. Sitten se rupes huutelee jotain rivouksia, että hunterit on perseestä ja... Aina ne on lyömässä miestä. Nää. Se näytti viholliselta. Se oli sen ihan täysin oma vika. Nää on sit Samin mielestä niitä chöpöjä kavereita. Muistakaa se. Se on ainoa siisti jätkä tää, mikä hieroo tätä diiliä tässä näin. Miten ois? Kertaaks vähän diiliin? Paljon sulla on verta, hei kuule. Näytä vähän. Kerta diili. Sekin on totta. Ei vieläkään mitään uutta kivaa, mitä mä haluaisin ostaa.
Kai me jää nyt sit pakko kerran hakea se KKK-hattukin sieltä. Se on nyt sit viimeinen asia, minkä mä teen. Tässä streamissä. Käydään hakee KKK-hattu. Sit mä menen joogaamaan. Sit mä menen suihkuun. Sit mä menen nukkuun. Missä mielessä mitään kerättävää. Niin, ja kyllä mä senkin jakso 89, mä huomasin sen just, tai niinku snaijasin sen vasta sen jälkeen, jälkikäteen. Siinä ei ollut hirveästi samaan aikaan myös tappelin siinä aukiolla niiden isojen kavereiden mukana, niin meni vähän ohi. Kyllä mä siis tiedän, että se on toi transformation-homma. Että normaalisti se on ihan mustana, ja sitten transformaat aseen, ja se muuttuu keltaiseksi. Vaan meni vähän ohi. Oli kiire tappaa ihmisiä. Hyvä pointti, hyvä pointti. Se on vähän semmoista, kato, kun ei niitä mulkaisujakaan vedetä tota minkään käsikirjoituksen kanssa. On vaan suurin piirtein se plääni valmiina siinä. Mitä Sami sit koko ajan sabotoi kyselemällä kysymyksiä 5 sekuntia ennen kuin mä olin vastaamassa niihin. Kuten huomasitte. I had a plan, yo. Simo nukkuu. Twin blood shards. Mä en tiedä, onko varsinaisesti mitään kollektiivilejä kerätä. Vittu on muuten kyllä. Plasma on lentänyt tällä Soul Cleaverilla. Sika tota. Ihan täys mähmä. Ei oikeesti harmaan taavistustakaan. Mä en oikeesti tiedä, mistä se johtuu, että se ovi on kiinni. Mulla se on ollut aina auki. Joka kerta, kun mä oon ensimmäisen kerran mennyt sinne Hunter Dreamiin. Vähän vaikea mennä sanoa. Kappa. Aha! Se oli mulla auki jo ennen kuin se Dolly oli hereillä. Niin kuin se oli siinä mulkaisussakin. Ei meillä mulkaisussa ollut yhtään insightia. Mut se Dolly oli kuitenkin, tai siis ei ollut yhtään insightia, se ovi oli auki, mut Dolly oli vielä koomassa. Siihen ei kyllä tarvii insightia. Mä olen aika varma. Missäs päin se KKK-hattu nyt taas olikaan? Jos tossa oli toi, niin sit se on täältä ohi. Sit se on Timon takana. Se reitti siinä. Miks Timo on ollut about jossain täällä?
Siellähän se. Timö. Oi vittu. Mä kyllä muistan, mä oon aika varma, että mäkään en ollut sytyttänyt vielä yhtäkään lamppua. Mä en kuollut siihen tota suteen, ensimmäiseen suteen. Muistaakseni. Pakko sanoa, että tää ei oo mikään mun favorite meistä kyllä tässä pelissä ollut. Mistäs mä nyt sit lapsukaisesti pääsen tonne KKK-hatulle, kun te niin vitun täysin haluutte sen, että se haetaan. Nyt mä olen täällä. Istun alas protestiksi. What? Ja tätä laitaa vain niinku tänne päin. En sieltä pääse muuta kuin alas. I don't get it. I'm confused. Vasenta laitaa. Fucking no. What? No, mikäs tässä? Käärmeitä tappaessa, kuule. Käärme. Oha! Toinen vasen. I am confusion.
Mä en kyllä oikeesti tiedä, mä oon ihan vitu retardi vaan oikeesti. Mitä täällä voisi mukaan ees olla, mihin tässä tiputtautuu? How is that even possible? Pitäis mun kiertää tuolta kauempaa, niinku siis huomattavasti kauempaa. Fine, tapetaan sitten käärmeet. Nää no, Fuck the Snakes kokoontumisajot nyt menossa. Oho! Jumalauta. Tää oli meidän milliä vaille läpsykän kuulla. Nailed it. Sup. Toisena mun kampanjan slogan, johon voisin käyttää kans Fuck the Snakes 2016. Kyllä sitä Mikakin jossain vaiheessa hiffaa. Tarpeeksi kauan aikaa potkii pää. Yksi meistä mulla ei mun mielestä täällä oikealla vielä, mitä mä en käynyt sen enempää tutkimassa. Pääs menee hermot noihin käärmeisiin. Näin! Ja toi on vaan se, toi on se possulantia tai tie, mikä vie sinne bossille. Onks tää nyt sit mitä? Ei. Boner Stone Shard. Eikä täällä sit oikeesti enää kuule ollu mitään, mitä mä oisin skipannut. What's in here? Joo joo, muut kärmimieheksi. Tiedetään. Näin. Taas ne vittu vaan koittaa armoroida saatana mun läpi. Et kuole ees.
vaan tässä, tää on se bossi. Täällä oli tää. Selkeä. Ja toki voisi periaatteessa olla melkein ehkä jopa nopeampi oikoreitti sinne bossille. Tupla oikoreitit for the win. Täällä oli käärmeet. Täällä oli se käärme, minkä mä kävin just lätkimässä. Okkaa. Oliks tää nyt, tää oli sit varmaan... Niin tää oli kiinni, joo, ennen kuin me mentiin sinne bossiin. Tästä ei nyt sentään vois koko melkein mestaa ohittaa, vaan tää piti avata silloin. I'm on to your bullshit, Miyazaki. Timo! Kerta vielä. Illan viimeinen Timo Anius preparointi. Timo, vanha kaveri. Laita se koko kohta. Tää katsoo, että toi yksi hippi. No on se kyllä kieltämättä aika KKK-hattu. Mitähän se sit niinku sanno? Mask of Doors, Great Card of Forbidden Woods, his pale countenance mimics the Labyrinth Watchers. He encountered the Eldritch Truth and went mad. Okka. Niin olis mulla jo muut kamat nyt sitten. Rove of Doors. Countless bloody ritual hoops hang prints back. Jos mä laitan nää päälle, niin tapahtuis mulla jotain ikävää. Kohta sen näkee. Siikatkaa mun vittu veristä melaa. Siikaa mun veristä melaa. Säki. Siikaa. Verinen mela. Tää on kyllä siis sinänsä ihan tyylikkäät kuteet. Mä voisin varmaan, tai no kyllä mä vaihtasin ton tota... Vaihtasin ton... Hatun. Ei kun en, siis en hatun, mutta ton tota ton... Paide ja housut kyllä. Toi hattu on kyllä ihan make. Sitä tulee varmaan jatkossakin käytettyä sit. No sulla on yhteensä tunteja takana, sen tii. Jonnin verran. Mä et oikein laskeskele noita. Ja mä pelaan sitä ihan vitun hitaasti. Sitten jos mietit, että mun on mennyt 3,5 tuntia pyörinyt vaan tässä Forbidden Forestissa, niin... Jää. Lääkäri sanoo vaan Mika, että älä pane niin paljon. Verinen mela. Se on, että no perkele. Ja sille voi mitään. Sitten se on silleen, tiedän mitä tarkoittaa. Hyvää matkaa sitten. Aikamoista Sebastian läppää tulee kyllä. Yeah.
Mäkin osaan lyödä. Pomo. Toinen lamppu, saatana. Bergenworth! Sehän on kuule tomusokeri ihan hyvä idea, koska mä väittäisin, että tän... What? Missä Itami? En mä tiedä. Tässä kastaa vaan 100 tonnilla oil-urneja ja molotovin koktaaleet. En mä tiedä, pitäis mun nyt käydä se tarkistaa vielä. Ei vaan vahingossa jäänyt yhtäkään vitu itemiä sinne. Helvetti. Et ois sanonut. Mä oisin ollut ihan autuaan tietämätön. Saat tuijottaa lisää loading screenia sit siinä tapauksessa. Ja auta armias, jos siellä ei vittu oo mitään. Sun syy, Padorre. Sun syy. Kaikki on sun syy. No olihan se saatana teemi siellä kuule. Vittu sehän tippui siltä saatanan pihoon. Eiku ei ole tippunutkaan. No helvetti kuule. Vähän Mad Max Knowledgea kuule. Tapetaan nyt tääkin sit ihan vittulakseen uudestaan. Stamina! Noniin, tulihan sedatiiveja hommattu sit siltä, että voi vetää sedatiivit nappiin ja mennä nukkumaan. No nyt ei jääny itemeitä. Nyt saatte taas katsella loading screenia. Se on hyvä tietää. Ketään ei jäänyt häiritsemään se, että sinne ehkä jäi yksi itemi. Niin kuin sinne jäikin, mutta... Älkää antako sen häiritä. Kaikki voi mennä sitten iloisena poikina ja tyttöinä töihin sitten huomenna. Everything is all right in the world. Ja jos se ei oo, niin nelinpeli tekee siitä paremman sitten. En tiiä striimaanko huomenna, en tiiä milloin striimaan seuraavan kerran. Nyt oli vaan semmonen fiilis, että tekee mieli striimata. Striimasin sitten. Katsotaan miten käy. Toivotaan, että Sebastiankin pääsee jopa tänne asti, niin mäkin saan taas levelata, eikä mun tarvii ostella vaan pelkästään molotovin koktaaleita kaikilla rahalla. Eiköhän se nyt aika pitkä teus siinä. Hei. Tulee taas ilmoitus sitten, jos mä laitan tätä striimin takas päälle. Peace out, motherfuckers.